Tunnissa on Rappettajalla moria. Täällä on tarjolla jälleen uutta videoa. Näitä onkin tullut aika miehisen paljon tässä lähiaikoja. Nyt on Wifi-matsiin luvassa ja siellä on vastassa Josh Hippo, joka on siis kans suomalainen henkilö. Joo, mielen se on läpipelaaja, mutta ei olekaan. Ja itse asiassa en ole varmaan onko upannut videoita. Itse asiassa voisin tässä kohta kurkata, tai itse asiassa juuri nyt. Mut jo tässä on taustalla Tales of the Abyxen perustappelumusa. Mä en oo varma, että monta niitä edes on koko pelissä. Mut joka tapauksessa, niin tää on se yksi hyvä. Et mä en nyt nopeasti... Joo, eli ei oo Josh Hippolla videoita, mutta joka tapauksessa suomalainen pelaaja on pelannut jotain muitakin suomalaisia vastaan. Mut tässä alussa oli siis ekaan Joonin aika tuolta Uxieltä. Et mä käytin silloin Stealth Rockit, että kun mä tiesin, että sieltä tulee Stealth Rockit, niin mä käytin suoraan Rapid Spinnin, koska nytten ton Uxien täytyy heittää uudestaan Stealth Rockit, jolloin mä käytän Encoren, ja nytten sen on pakko joko vaihtaa tai sitten jäädä jumittaa ton Encoren kanssa tai heittää Stealth Rockia, joka ei silloin vaikuta mitään, ja mä pääsin heittää substituten. Ja tätä Josipo ei tiennyt, että Trick ei tehoa substituteen, mutta substituteen ei teho mikään muu kuin nämä hyökkäykset. Mutta että mistä sitä voi tietää, jos ei sitä koskaan kokeillut. Mutta toi oli virhe kokeilla uudestaan, koska se olisi voinut saada tuhottua multa tämän substituteen. Ei kun aivan joo, ajattelin jotain omaa, koska se oli choice skarffattu, joka tarkoittaa, että sen oli pakko käyttää uudestaan trikkiä. Ja jos se olisi vaihtanut pois ja takaisin, niin se olisi kuollut Stealth Rockiin, eli sen oli oikeastaan pakko jäädä sisään. Ja tämä matsi on oikeastaan, tai näyttää, miten mielettömän hyvä tämä mun alakatsam on. Et mä en rupea kehumaan mitään, mä oon saanut apua kyllä tämän suunnittelemiseen, mutta mä oon tosi tyytyväinen tästä, että näinkin, niin kuin, voisiko sanoa, niin kuin puolustavasti heikon Pokemonin on saanut näin hyväksi. Et nytkin tuolla tuli tuo Porygon 2, joka oli mun päättelyn mukaan ton Josh Hippon tiimin Special Defense Walli, niin vaikka mulla ei ollut minkään sortin attack boosteja, koska tää on timid, eli se nostaa speedia tää nature, ja sitten täällä on leftovers eikä life orb, niin sen silti tappoi sen kahdesta. Ja nyt sieltä tuli prediktioni, koska mä olin varma, että sieltä tulee extreme speed, että mä lähdin karkuun, että mun Psyche olisi tappanut ton yhdestä, koska se olisi tehnyt jonkun 90%, sieltä oli kulunut Stealth Rockeista jo vähän. Ja kuulemma Arcanine ei ollut minkään sortin puolustusta investoitu, niin sieltä tulikin prediktatut Flare Blitzit, ja mä uhrasin ton mun nukkuvan Dawn Fanin. Ja älkää muuten ihmetelkö mun ääntä, nimittäin mulla on vähän ääni maassa, koska olin eilen katto lumitöitä tekemässä, meillä on niin paljon lunta katolla, niin tuli jonkin sortin nuha, mutta mä joka tapauksessa haluan tehdä tämän selostuksen, koska tää oli mun mielestä oikein kiva matsi, ja oli tää hauska saada niin kun mahdollisimman nopeasti YouTubeen. Ja nyt sieltä tulee toi Uxia uudestaan, ja koska sen natural bulk, eli siis se on luonnostaan kestävä, ja todennäköisesti sille ei ole laitettu minkään sortin hyökkäys EV:tä tai Naturea, niin se kestää mun Thunderboltin hyvin ja pääsee heittämään mun Thunderwavin. Ja mun täytyy laittaa tähän tiimiin itse asiassa toi Aromaterapia, eli Aromaterapy. Ja mulla oli mielestä, että mä ottaisin tähän tiimiin Chumpluffin, mut mulla on tässä tiimissä jo Leech Seedit, mulla on tässä tiimissä jo Sleep Powderi ja Encore, joten se olisi ainoastaan sen Aromaterapian takia tässä tiimissä, joten se ei ole hyvä idea. Mun täytyy yrittää keksiä, että minkä mä vaihan, että mä saan tänne Aromaterapyyn, koska se auttaa tosi paljon. Ja nyt sieltä tulee ton Josh Hippon Defense Walli, ainakin niin mä päättelin, tai veikkaisin, niin mä teen siihen Critical Hitin, mutta tai vaikka mä oon paralyysissä, niin mä olin nopeampi, ja yritin käyttää uudestaan Thunderbolttia, koska mä oon skarffattu, mä en voi vaihtaa ispoa, enkä ois vaihtanutkaan todennäköisesti. Tai no ihan sama, niin kuin Thunderboltin vai Flamethrowerin, kun se on niin vähän HP:tä. Mutta tulikin toi Paralyzed, joka mun mielestä korvasi sen, että
äsken mä sain sen critical hitin. Ja nytten toi Sleep Talk kuitenkin arpoo sieltä huono isku, että sieltä tulee Willow Wispy, joka ei teho substitute, ja tuli uudestaan Rest, joka ei siis teho, koska se nukkuu jo. Ja nytten kun Rest kestää 2 vuoroa, niin me käytiin Encoren, jolloin se Sleep Talk jatkuu, koska se käytti sitä viime vuorolla. Ja nytten koska mulla on tää substitute päällä, ja nyt mä pääsen hakkaamaan ton alas ton Dusclopsin, joka on muuten yllättävän hyvä valinta ton Porygon 2 kaveris, koska ne estää ne toistensa heikkoudet tai ne suurimmat super-effektive iskut toisiltaan. Niinku hyvä valinta silleen, mutta tää Alakazam ilmeisesti pärjäs aika hyvin molempia vastaan. Ja nyt sieltä tulee Hitmon top vielä, ja mä olin silleen, että okei, nyt mä ehkä meen, tai mulle tulee flinchi, mutta toi substitu tähän esti sen. Ja mä olisin joka tapauksessa, koska jos sieltä on seuraavaksi tullut Sucker Punch, tai mitä vaan, niin mä olisin käyttänyt Encoren ja saanut vissiin sen fake outin siihen Encoreen, jolloin olisi tullut vaan koko ajan fake outin, eihän se teho kuin yhdellä vuorolla. Niin mä olisin voittanut tämän matsin siltäkin kannalta. Mut joo, tää oli melkein Alakazamille pyhitetty matsi. Et oli ihan hyvä peli, ja itäs muuta, aika loppuu. Nähdään ensi kerralla, se on moro.